Tervetuloa haastatteluun. Aloitetaan ihan alusta. Kuka olet ja minkälainen tausta sulla on? Morjesta, mun nimi on Juha Arantala, ohjelmistokehittäjä ja työskentelen tällä hetkellä tutkimusavustajana Tampereen yliopistossa GPT Lab-hankkeessa. Käytännössä tutkin, miten uutta tekoälyä voisi käyttää järkevästi paikallisten yritysten arjessa. Mä tein myös diplomityön. Kertoisitko hieman Tietoprovinssista? Mistä siinä on kyse? Joo, mä oon esittelemässä semmoista Tekoäly 2 demoa tuolla Tietoprovinssissa GPT Labin pisteellä. Ja se herätti kyllä paljon kiinnostusta. Mitä tarkoitat tällä Tekoäly 2? Mikä se on? Voidaan ajatella, että se on vähän niin kuin semmoinen digitaalinen kaksonen. Se on 3D-hahmo, joka kuulee puheesi, ymmärtää aikeesi ja myös puhuu takaisin luonnollisella äänellä. No, miksi päätit rakentaa tämmöisen? Eikö pelkkä chat-ikkuna olisi riittänyt? Mä haluaisin tehdä niin tekoälystä konkreettisemman ja ehkä vähän niin inhimillisemmän, että se on täysin eri asia keskustella semmoisen hahmon kanssa, joka reagoi ja elehtii verrattuna siihen, että vaikka niin ChatGPT:n kanssa keskustelette, siellä on joku vilkkuva pallura, mitä sä odotat, että se tekee jotain. Ja mä haluaisin ehkä rakentaa jotain, mikä just siinä tuntuu niin elävämmältä ja osaa vaikka tanssia. Kuulimme, että se osaa pelata jopa pelejä. Miten se toimii? Joo, se osaa pelata kivipaperi-sakset-peliä ja se käyttää sun tietokoneen webkameraa tavallaan niin kuin nähdäkseen, minkä eleen sä teet sun kädellä, että on sitten kivipaperi tai sakset. Ja siinä tekoäly tekee oman siirtonsa ja sen jälkeen tunnistaa sun käden asennon ja sitten se reagoi siihen niin kuin äänellä ja animaatiolla. Entäs kuvien luominen? Sä voit ihan luonnollisesti pyytää puhumalla kuvien luontia, muokkausta, kuten vaikka, että piirrä minulle kuva kissasta. Ja se luo sen kuvan ja siinä on semmoinen viereinen näyttö tai teline, missä se luotu tai muokattu kuva sitten näkyy. Eli se myös osaa niin kuin muokata, osaa tunnistaa siitä, mitä sä tahdot, että se tekee sulle. No, minkälainen tämä AI2 suunnittelu ja toteutusprosessi on omasta mielestä ollut? Tämä prosessi on tosi mielenkiintoinen, että mä oon itse vastannut pääosin niin koko toteutuksesta, mutta GPT Labilta ja tietenkin erityisesti Jussilta olen saanut vapaat kädet tähän ideointiin. Ja sanon, että tämä demo on esimerkki siitä, että mistä tässä GPT Lab-seinässä on kyse. Että me tehdään tekoälystä konkreettista. Ja tämän tekemisessä on yhdistetty kaikkea osaamista, mitä tässä on kertetty. Tällä hahmolla on Jussi Raskun ääni, niin onko tämä sattumaa? Sanotaanko näin, että ei ole sattumaa, että voitaisiin sanoa näin, että se on tällainen pieni kunnianosoitus ja ehkä pieni sisäpiirin vitsi, että kyllä me haluttiin tälle demolle semmoinen paikallinen ja tunnistettava ääni ja mä sanoisin, että Jussi tähän sopii erityisen hyvin. Tietenkin Jussin luvalla. Mihin tämän Tekoäly 2 toiminta perustuu ja miten se on rakennettu? Se on rakennettu Unity-pelimoottorin päälle. Siinä yhdistyy useita eri tekoälypalveluita. Yksi kuulee puheesi, toinen ymmärtää aikeesi, kolmas tuottaa luonnollista puhetta takaisin ja yksi hoitaa kuvien luomisen, muokkaamisen ja myös konenäön. Itse avatari on rakennettu käyttäen Ready Player Me-kirjaston. Tekoäly 2 rakentaminen aloitettiin 3D-hahmosta. Ensin Photoshopissa suunniteltiin avatarille oma GPT Lab Seinoki-paita. Tämä 2D-kuvatiedosto eli tekstuuri siirrettiin Ready Player Me Studioon. Siellä hahmo kustomisoitiin, sille sovitettiin uusi paita ja koko 3D-malli valmisteltiin Unity-pelimoottoria varten. Seuraavaksi työ siirtyi Unity-editoriin. Täällä projektin koodi yhdistää eri tekoälypalvelut, kuten puheen tunnistuksen ja kielimallit, yhdeksi toimivaksi kokonaisuudeksi. Unityssä rakennettiin myös hahmon animaatiotilakone. Se on järjestelmä, joka määrittelee, miten avatar reagoi eri tilanteessa, milloin se kuuntelee, miettii, puhuu tai suorittaa erilaisia eleitä ja toimintoja. Valmiissa demossa käyttäjän vuorovaikutuksessa AI2 kanssa. Kun käyttäjä puhuu mikrofoniin, kielimallit tulkitsevat pyynnön ja tuottavat vastauksen, jonka avatar puhuu ääneen. Keskustelun lisäksi demo sisältää interaktiivisia pelejä. Tässä pelataan kivipaperi-sakset-peliä. Järjestelmä käyttää tekoälyä ja webkameraa tunnistaakseen pelaajan käsimerkin ja reagoidakseen pelin tulokseen.
Demo pystyy myös muokkaamaan kuvia puheohjauksella. Komento, lisää aurinkolasit, saa tekoälyn päivittämään kuvan avatarin vieressä olevalle maalaustelineelle. Mihin tämmöistä AI2 voisi oikeasti sitten käyttää? Mä haluaisin ajatella, että tässäkin on niin monia eri mahdollisuuksia. Että ehkä se voisi toimia niin vaikka virtuaalisena oppaana jossain messulla tai julkisissa tiloissa. Ehkä vaikka niin interaktiivisena opettajana jossain opiskelussa. Tai ehkä se voisi niin vaikka parantaa saavutettavuutta ihmisille, jotka eivät niin pysty käyttämään niin näppäimistä. Pysty pelkästään niin puhumalla pystyyn. Millaisia eettisiä tai tietosuojaan liittyviä asioita nousee esiin mielestäsi tämmöisen AI2 kaltaisissa sovelluksissa? No, tietosuoja on totta kai aina tärkeä aihe, että tässäkin demossa käyttäjän ääni, keskustelut, kaikki lähetään tuonne niin pilvipalveluille. Ja käyttäjän pitää kyllä ymmärtää aina, että mihin hänen datansa menee. Hänen pitää olla tietoinen siitä. Ja itse asiassa tämä oli myös iso teema tuossa mun diplomityössä, että missä tutkittiin näiden paikallisten mallien tietosuojaetuja. Toinen eettinen kysymys on myös läpinäkyvyys, eli käyttäjän on aina tiedettävä, että hän keskustelee tekoälyn eikä oikean ihmisen kanssa. No, miksi tällaisen kehittäminen on tärkeää juuri nyt? Mä sanon, että nyt tekoälyt ja tekoälytyökalut on kehittynyt tarpeeksi pitkälle. Että puheen tunnistus, kielimallit, puheen tuotanto, ne on kehittynyt tosi paljon tässä lyhyessä ajassa. Ja tavallaan voitaisiin ajatella sille, että tämä demo vähän tavallaan liimaa nämä kaikki yhdeksi isoksi kokonaisuudeksi ja sellaiseksi toimivaksi ja luonnolliseksi paketiksi. Viimeisenä kysymyksenä, mitä mielenkiintoisia tekoälyilmiöitä itse seuraat tai olet havainnut viime aikoina? Kyllä mä sanon, että edelleen toi paikallinen tekoäly kyllä kiinnostaa eniten, että varsinkin se, että yhä jatkuvasti voidaan parempia malleja voidaan ajatella omalla koneella paikallisesti. Ja mä uskon, että tämä ratkaisee monia tietosuoja- ja tietoturvaongelmia ja ehkä ihan täysin vielä siellä ei olla. Joten mä uskon, että me tullaan näkemään semmoisia hybridimalleja, missä jotain nopeita ja yksittäisiä perustoimintoja tehdään me omalla koneella paikallisesti ja ainoastaan kaikki semmoiset raskaimmat erityistehtävät tehdään pilven kautta. Kiitoksia haastattelusta ja seuraavaksi siirrymme demon pariin. Kiitos. Morjesta, mitä kuuluu? Morjesta, kiitos kysymästä, täällä kaikki hyvin. Miten sulla menee? Voitko vähän kertoa itsestäsi ja kuka olet ja mitä teet? Terve, olen Jussi Rasku, tekoälytutkija Tampereen yliopistossa, erikoistun metaoptimointiin ja konevisioon. Nautin AI:n tekemisestä ymmärrettäväksi ja käytännölliseksi. Mitä sinä puuhailet? Mikäs on tällä hetkellä tekoälyn tilanne täällä Etelä-Pohjanmaalla? Onko jotain uutisia tai jotain viimeaikaisia? Täällä on käynnissä GETEC-opinnot ja AI BAS-hanke, jotka tukee tekoälyosaamista ja yrityksiä. Miten voisit hyödyntää näitä projekteja? Voitko sä kertoa mulle, että miten mä voisin hyödyntää näitä projekteja? Voit osallistua GETEC-kursseille oppiaksesi tekoälystä tai hyödyntää AI BAS-hanketta yrityksesi kehittämiseen. Kiinnostaisiko jokin tietty aihe? Voitaisiko seuraavaksi koittaa muokata tuo kuvaa tuossa sun vieressä, että mitäs me lisättäisiin tuolle miehelle vaikka aurinkolasit päähän? Lisätäänpä aurinkolasit miehelle. Aurinkolasit lisätty. Mitä jos me muokattaisiin tuo kuvaa vielä, että se näyttäisi siltä, että se olisi niinku jostain piirretystä? Muutetaanpa kuvaa piirrosmaiseksi. Kuva on nyt muokattu piirrosmaiseksi. Okei, pitäisikö meidän pelata vielä kivipaperisakset? Aloitetaan peli. Valmistaudu. Kivipaperisakset nyt. Voitin. Pelataan vielä uudestaan. Aloitetaan peli. Valmistaudu. Kivipaperisakset nyt. Voitin. Okei, kiitos oikein paljon tästä kaikesta.
Ole hyvä. Jos tulee lisää kysyttävää tai haluat pelata uudestaan, olen täällä. Mukavaa päivänjatkoa.